No vaan nyt se on sitten Koposen untulla haitarpeli ja on vielä ihan omaa. Niinkuhan minä sulla tämä joskus maksettu. Kyllä se niitä kyläämmiä taas kutkuttella, että vai se on Koposen untulla haitari, että nyt se jopi kaljo ja soittaa haitari, että siitä sitä en mäkään oo se, ettei kuuntele piruukkaa. No, antaa nyt ämmin nauro. Ei tämä mahto kyllä mennä vierinpäin. Kuukeli kylän uutisia, ne akkoja aivot ronksuttaa. Ai ai ai, voi voi, akkoja aivot ronksuttaa. Kielseli kulivakasti ja leuvat ei kun ronksuttaa. Niin niin, näin näin ja leuvat ei kun ronksuttaa. Kuukeli kylän joru loista, ne ämmät aina on laulannut. Rai rai ja rallalle ja ämmät aina on laulannut. Nyt he kulasentis ovat, kellekä ovat naurannut. Hei, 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 kellekä ovat naurannut.